Eikö mä tulin tälle ja otin heitalta hyttysloimen pois. Nyt mä voin ottaa heitalta hyttysloimen pois ja aloin hajaa sitä. Mä laitoin sille satulan. Menin kattoo mun kaverin tunti. Mentiin maastoon, koska sillä oli maastotunti tänään. Mä kuvasin kun yksi heppa piahtai. Kusain seppöä. Piahtai. Joo, mä sain. Joo. Me hoidettiin yhdessä mun kaverin heppa pois. Sitten mä en vesen mun hoitohevosen Masin suolakiveä. Mä menin hakee kottikäyöt. Mä hain kottikäyöt. Ja sitten mä kävin hakee tallikon. Mä avasin pojotin, että mä pääsisin siivottaa ehoja. Sitten mä siivosin ihan vaan ehoja. Ennen. Jälkeen. Tai ihan 2 ennen. Jälkeen. Tai ihan numero 3 ennen. Jälkeen. Tai ihan numero 4 ennen. Jälkeen. Mä en enempää kerennyt siivottaa ehoja, että mä menin viemään kakat pois. Sitten mä olin vienyt ne pois. Mä menin viemään tallikon pois. Sitten mä menin viemään kottikäyöt pois. Sitten mä lähdin kotiin, moikka ja kiitos, että katsoit.